Halloween! Joo, koska huomenna ei pääse kuvaan, huomenna on kaikenlaista. Mutta mennä sulle meikkien pariin, koska mä oon just ottanut mun meikit Halloween. Mä en nyt saanut täytettyä meikkejä vielä. En löytänyt niitä. Ja sormuhattu meni viittaan. Tosi on hieno hattu, niin voitaisiin katsoa nämä synttärikortit. Onnea juhlapäivälle. Täältä tosiaan pitää peittää nää yöt. Näin. Noin. Se on tällainen. Oi, puheli kaatui. Ei mitään hätää. Se vai kaatui. Sitten täällä on tällainen. Jos sitten se saa selvää, näyttäkää tätä äidille ja isälle, koska he ymmärtää ehkä tällaista tekstiiliä. Joo, tosiaan nää tuli eilen nämä. Sitten kortit ja näillä. No voi ylipäällä. Täppäsellä voi ylipäällä. Gyypi. No siis, tässä on meidän kissamme Duravas sinne. Ja paikallisesta. Tässä on molemmat pakeikka. Näin. Sen yrittää näyttää jotenkin. Joo, siis siitä ei ole kauan, kun mä taas olin ratsastaa. Mä voin joskus tehdä ehkä jonkun tallivideon tai jonkun. Talli jonkun. Tai jonkun tällaisen. Voin tehdä kauhuleffaa. Voin kuvata kavereitten kanssa kaikkea ja voivat kerppareilla, mutta lähettäkää sitten kommenttia alas, mitä tykkäsitte, laittakaa peukut ylös, jos tykkäsitte, laittakaa peukut alas, jos ette tykkännyt, ja mä en oikein tiedä mitä mä kuvaisin, niin lähettäkää kommenttia ja kaikkea mitä mä voisin tehdä seuraavassa videossa. Se on sitten moi moi!